Moikka ja tervetuloa mun uuteen videoon. Tänään katsotaan vähän, mitä mä yleensä syön päivän aikana. Päivät on erilaisia. Tänään tulee olemaan aika tavallinen päivä sen puolesta, että mä tuun käymään töissä, salilla ja sitten illalla mä oon menossa And Other Stories -liikkeen avajaisiin. Joten syömisten puolesta todennäköisesti semmoista aika perusruokaa, mitä mä yleensäkin syön. Mutta tälle arkena semmonen helppous, nopeus. Ja toki sit se ravitsevuus on tosi tärkeetä ruuassa, kun tulee kuitenkin mentyä jonkun verran edestakas. Näillä puheilla laitetaan video ja päivä liikkeelle. Katsotaan, mitä mun lautaselta tänään löytyy. Aamu alkaa aina sitruunavedellä. Mä puristan about puolikkaan sitruunamehun tonne veden joukkoon ja sit laitan yleensä vielä vähän sitruunan palaan tonne mukaan ja sitten kylmää vettä vaan ja cheers. Mä pyrin juomaan päivän aikana sen 2-3 litraa vettä ja aamuisin tulee juotua 2 tällaista. Onks tää nyt 1,5 litran kokoista lasia, eli tulee se litra jo aamulla aika hyvin juotua. Täällä on nyt mun aamupala valmiina. Chia vanukasta tai chia puuroa. Tähän päälle mä laitan nyt sitten vähän banaaniviipaleita, puolukoita. Sitten hampun siemeniä, vähän lisäproteiinia siellä, kunnolla maanpähkinävoita. Nyt on valmis aamupala. Aamiaisen kanssa mä juon tietenkin kahvia. Mä olin tosiaan salilla ja sitä ennen mä olin vähän aikaa töissä, niin mä nappasin töistä vaan muutaman palan tummaa suklaata, kun siellä oli jääkaapissa. Ja nyt mulla on hirveä nälkä, joten mä menen ostaa protskupatukan ja sit mä menen himaan tekemään ruokaa. No niin, sit on lounasaika ja tässä on mun ateria. Sieltä löytyy falafelpyörköitä, pakasteesta pinaattia ja uunikasviksia. Sit tossa on tommonen siemennäkkäri, minkä päällä on avokadoa, suolaa, yrttimaustetta ja kurkkua. Pieni määrä tonnikalaa, mitä mulla jäi yksi päivä yli. Ja sit mä tein itelleni tommosen, tää on tommonen tahini soijakastike. Bon appetit! Mä oon nyt ollut pari tuntia töissä, vedin just yhden valmennuksen ja nyt on välipala-aika. Ja mun löytyy täältä purkista jogurttia, mangososetta, maapähkinävoita, hampun siemeniä ja kaakaonipsejä. Jää vielä vähän nälkä ton välipalan jälkeen, niin mä otan nyt palan tummaa suklaata. No. Mä tulin hakemaan meille nepalilaista nyt iltaruuaksi, niin oottelen just tässä, että ruoka valmistuu. Enkä malta odottaa, että saadaan sitä. Tää on aina tämmönen meidän pieni herkku, että välillä tekee mieli hakea tästä läheisestä nepalilaisesta ravintolasta. Ihanaa saada tänään nepskuu. Pitkä päivä takana. Tältä näyttää mun illallinen. Paistettua tuorejuustopaloja, sipulia ja paprikaa tomaattikastikkeessa. Ja sitten tossa on riisiä, naanleipää, kurkkua ja sitten tommosta jogurttikastiketta, mitä tulee aina tossa annoksen mukana. Otin vielä lisää. Tässä on tämä tarjoiluastia. Kaikki kastikkeet on mennyt riisijohen sikana aina ja yli. En tiedä, miksi tää tulee aina niin paljon. Ja tosiaan tässä on nytten, mitä otin vielä. Kastiketta ja tota jogurttijuttua ja naanleipää, vähän riisiä. No niin, nyt on nukkumaanmenon aika ja tässä oli tosiaan mun tämän päivän syömiset. Tänään oli aika peruspäivä, tosin toi iltaruoka ei nyt ollut ehkä niin normaali, kun haettiin tuolta nepalilaisesta, mutta muuten aika tollaista normaalia kotiruokaa tuli syötyä. Jos tykkäsit videosta, kerro mulle se kommenteissa tai paina peukkua. Muista tilata mun kanava, jos et ole sitä jo tehnyt. Eipä mulla muuta. Nähdään taas seuraavalla videolla. Hyvää yötä ja moi moi!